No niin, Jyrki Pykäri tässä Valon kanavalta, moikka. Nyt on lokakuun toinen päivä. Ja tämä lokakuu ja tämä loppusyksy tulee olemaan varmasti aika vauhdikkaita. Mä palaan niihin tässä ehkä myöhemmin tässä videolla vielä. Mutta nyt tähän alkuun, niin kun viimeksi mä puhuin tästä tulevaisuuden manifestoinnista, ja sitten moni kysyi, että mitäs nämä henkilökohtaiset asiat? Että eikö niitä pian manifestoida? Totta kai pitää, ilman muuta. Ja mä ajattelinkin, että se on siis kaikille niin kuin itsestään selvää. Niitä pitää manifestoida kaiken aikaa, mutta nyt on erityisesti semmoinen aika tässä syksyllä, tuonne joulukuun 20. ensimmäiseen päivään, eli talvipäivän seisaukseen asti, on semmoinen aika, milloin sanotaanko tiettyjen henkilöiden on syytä keskittyä manifestoimaan sitä tulevaisuutta, rakentamaan sitä viidennen tiheyden aikalinjaa, johon me sitten kaikki siirrytään jossain vaiheessa. Eli heillä on tavallaan nyt aikamoinen vastuu siitä, mitä he manifestoivat. Mutta jokaisen on syytä manifestoida tietenkin omaa elämäänsä ihan siis tällä hetkellä. Ei, siis tätä hetkeä, ei pelkästään tulevaisuutta. Ja nyt mä itse asiassa laadin tässä tämän innoittamalla itsellekin tämmöisen listan. Mä tein tämmöisen lyhyen tähtäimen listan ja vähän tämmöisen pidemmän tähtäimen listan. Ja tämä ei ole tarkoitettu sen takia, että sä kopioisit tätä mihinkään, vaan ihan mä luen nämä ääneen sen takia, koska sitten täällä on tavallaan niin kuin ikään kuin enemmän painoarvoa. Mä kehotan suakin, että sä teet itsellesi listan ja sit luet sen ääneen. Ei sun tarvitse sitä muille lukea ääneen eikä videolle, mutta ylipäätään luet sen ääneen, niin silloin se ikään kuin kuullaan paremmin. Okei, henkilökohtainen manifestaatio, lyhyen tähtäimen. Minä manifestoin elämääni iloa ja kepeyttä, harmoniaa, runsautta ja yltäkylläisyyttä, inspiraatiota, innostusta, intohimoa, onnistumisia ja onnistumisten mukanaan tuomaa tyydytystä, erinomaista terveyttä, lihaskuntoa ja notkeutta, pirkeyttä, viriliyttä, elinvoimaa, tarmoa, selkeyttä, rohkeutta toteuttaa itseäni ja ilmaista itseäni vapaasti ja vapautuneesti. Rohkeutta päästää irti kaikesta siitä, mikä ei enää tue korkeita parastani ja eteenpäin menoa. Rohkeutta astua siihen tehtävään, joka on sielun sopimuksessani. Hyviä ihmissuhteita ja hienoja kohtaamisia samanhenkisten ihmisten kanssa. Rakkautta ja hellyyttä. Seksiä. Ja sen ei tarvitse olla edes erinomaista. Tässä iässä riittää hyvin, että sitä ylipäätään on. Sitä paitsi seksihän on vähän niin kuin pizza. Että silloin kun se on huonoa, se on silti hyvää. Eiks vaan? Huumoria ja leikkimielisyyttä. Ainakin mun elämä on nykyään aivan liian vakavaa. Elämän ei pidä olla vakavaa. Tarvitaan huumoria ja leikkimielisyyttä. Lapsenmielisyyttä. No joo, tähän samaan hengenvetoon voi sitten sanoa, että mä haluan 5 kiloa lisää lihasmassaa ja heti. Eli kun ne teet tätä listaa, niin älä yhtään ujostele, älä yhtään himmaile. Ihan täydellä laukalla vaan asioita, joita oikeasti haluat sun elämään nyt ja jatkossa. No sitten tässä on pitkä tähtäimen manifestaatio. Manifestoin tulevaisuuteeni. Saan olla mukana viemässä Suomea siihen loistoon, mikä sille on varattu. Suomi itse asiassa ei ole mikään takapajula, mutta aina nämä vallottajat, ne muokkaa historian itselleen mieluisiksi. Eli historiakirjoitus muutetaan joka kerta, kun joku valloittaa jotakin tällä planeetalla ja muilla planeetoilla.
Suomessa tulee olemaan vielä kultaisia kaupunkeja, niin sanottuja kultaisia kaupunkeja, niin hyvin voivia runsaudessa ja yltäkylläisyydessä olevia tämmöisiä keskittymiä. Suomi tulee olemaan etujoukoissa ja suomalaiset. Suomalaiset on alkuperäiskansa. Me ei olla mikään geneettinen jakojäännös. Edellytykset ja vapauden jatkaa rakkaita harrastuksiani, kuten vanhojen autojen rakenteluja ja niillä ajaminen, luonnossa liikkuminen, veneily, kitarasoitto ja laulaminen. Ja niihin mä manifestoin lisää aikaa ja inspiraatiota kaikkiin näihin. Varsinkin kitarasoitto on valitettavasti vähän niin kuin jäänyt. Mutta joo, kyllä sen aika tulee vielä. Ja sitten kun mä sanoin, että tässä ei pidä yhtään himmailla tässä listassa, kaikki mikä on sulle tärkeintä, mitä sä haluat. Mä haluan omakotitalon tai talviasuttavan huvilan Suomenlahden rannalla. Omalla tontilla, omalla rannalla, autotie perille. Tontti pitää olla kooltaan vähintään 5000 neliömetriä. Rannan pitää olla kallioranta hiekkapohjalla, kirkasta vettä, ei mitään ruovikkoa. Tontilta tulee olla esteetön näkyvä kauas merellä, kilometrien päähän. Ja kallio on niin korkea, että aurinko paistaa sinne aamusta iltaan. Mielellään vielä sekä punaista graniittia että harmaata graniittia, että niistä voi valita sitten niistä energioista tarpeen mukaan, mikä kulloinkin tuntuu hyvältä. Ranta avautuu sektorilla Kaakko, Länsi. Tontilla kasvaa vanhoja saaristomäntyjä, semmoisia käkkärämäntyjä, katajia, varpukasveja, kanervaa mustikkaa. Bonuksena voisi olla vielä keltamataraa ja suopursuja, että se olisi ihan täydellinen. Jäkälää. Joo. Sitten vähintään 104 autotalli kyllä tarvittaisi. Se olisi kyllä kova juttu. Joo. Sitten mä manifestoin, että vielä mun elinaikana on mahdollista pysäyttää ikääntyminen ja jopa peruuttaa ikääntymisen vaikutukset. Ja siinä tapauksessa mä haluan olla 30-vuotias Jyrki, siis fysiikaltani, en tietoisuudeltani, fysiikaltani, 30-vuotias Jyrki, se olisi tavoite. Saan käyttööni uusia taitoja, kuten telepatia ja telekinesian. Telepatia kyllä vahvasti tekee tuloa jo monilla. Ja telekinesia on sitten taas, että voi vaikka ajatuksen voimana liikutella esineitä. Sitten, että mä saan kaikki selvä aistini käyttöön koko potentiaalillaan. Koko orkesterin käyttöön. Ja sitten, että yhteys valotiimiini on välitön ja selkeä. Saan toimia avoimessa kontaktissa tähtiystävien kanssa. Ja sehän tulee olemaan siinä vaiheessa, kun me ollaan siellä. Päästään sinne viidenteen tiheyteen, niin meidät otetaan siinä vaiheessa osaksi tätä galaktista yhteistyötä, galaktista perhettä. Siinä vaiheessa sitä avointa yhteistyötä sitten tulee. Saan toteuttaa elämän tehtävääni täydellä potentiaalilla. Saan elää hyväksyttynä ja rakastettuna. Saan elää täydellisen vapaana ja riippumattomana. Mä en halua, että kukaan roikkuu minussa. Toisaalta mä haluan vetää töpselin irti yhteiskunnasta. Haluan olla täydellisen vapaa ja riippumaton. Siinä. No sit mennään vähän, mitä tässä nyt on tulossa. Niin kuin mä aikaisemminkin sanonut, niin tää vuosi tullaan muistamaan massaheräämisen vuotena. Ihmisiä on jo herännyt massoittain.
Ja nyt kun tilanne menee tässä syksyn aikana vielä entistä hullummaksi, niin yhä suurempi määrä ihmisiä herää. Siis herää tähän todellisuuteen, missä me oikeasti elämme. Herää kyseenalaistamaan kaikki nämä viralliset totuudet, joita meille syötetään. Se on se juttu. No nyt sitten viimeksi, tai jos milloin mä sanoin, että tämä kanadalainen Elizabeth April, otan kulauksen vettä. Ai niin, muuten terveisiä tyttärilleni Rolloon, joka sanoi joskus, että hänen mielestään elämä on kyllä liian lyhyt juodakseen mitään jalattomasta lasista. Se on hyvin sanottu. Hyvä elämänohje. Niin, tämä kanadalainen Elizabeth April sanoi, että silloin 21.12. neljäsosalla maapallon väestöstä olisi mahdollisuus hypätä sinne 5D:hen. Nyt sitten moni on ottanut yhteyttä huolissaan, että no miten sitten perheenjäsenet ja läheiset, omaiset, että jos ei ne ole ollenkaan hereillä eikä nyt kiinnosta nämä asiat, mitä niille käy? Mä näkisin sen niin, että silloin 21.12. kun on neljäsosalla mahdollisuus hypätä sinne 5D:hen, se on tavallaan niin, että he pysyvät siellä 5D-todellisuudessa. He eivät enää niin kuin jumppaa tämän 3D ja 5D ja 4D siinä välissä. He ei enää jumppaa siinä välillä. On vaikea selittää, mutta he tavallaan pysyttelee siellä 5D:ssä. He pysyttelee luomassa sitä todellisuutta ja tarkkailemassa, mitä täällä tapahtuu. He ei enää osallistu tähän draamaan millään lailla. He katsovat sivusta. He eivät anna yhtään tunneenergiaa enää näille 3D- ja 4D-taisteluille, mitä tässä nyt on vielä luvassa hetken aikaa. Vaan he elää jo itse harmoniassa ja flowssa. He elävät siellä korkeimmissa värähtelyissä. Ja sitten on koko joukko meitä, jotka switchaa jatkuvasti sen 5D ja 3D välillä. Ja lopulta tämä 3D, itse asiassa joo, näytetään vähän niin kuin, kun mä ajoin tuossa nelostietä viikonloppuna, niin siellä on näitä, tulee aina välillä tämmöinen ohituskaista, ohituspaikka valtatiellä. Niin näytetään sitten, kun se ohituskaista tulee merkki, että 400 metrin päästä se loppuu ja se alkaa kapenee ja kapenee ja kapenee se kaista ja lopulta se sulautuu siihen varsinaiseen ajokaistaan. Niin nyt ensinnäkin te, jotka olette jo heränneet, niin te tavallaan toimitte semmoisena katalyyttina myös teidän perheenjäsenille. Kyllä he herää, eikä heidän tarvitse herätä 21.12. mennessä. Tässä on vielä paljon aikaa heille herätä tähän todellisuuteen. Ei peli ole millään lailla vielä menetetty. Ja kaikki on tarkoituksenmukaista. Kaikki käy just niin kuin jokaisen omassa sielunsopimuksessa on. Ei siellä tule vahinkoja. Se on niin kuin luonto. Luonto ei tee virheitä. En tiedä, mistä tämäkin tuli. Luonto ei tee virheitä. Eli kaikki on tarkoituksenmukaista. Niin se varmasti menee. Ja tavallaan se 3D, se tavallaan nyt tämä aika tulee pakottamaan myös ne ihmiset, jotka on siellä 3D:ssä ikään kuin hyppäämään mukaan tähän junaan, joka menee 5D:hen. Koska se kaista, se 3D-kaista, vaan se kapenee ja kapenee ja lopulta se päättyy. Mutta jos ei siinäkään vaiheessa
on valmis hyppäämään tähän junaan, niin sitten tulee törmäys kaiteeseen. Se tarkoittaa, että sitten jatketaan harjoituksia jollakin toisella planeetalla, jossakin toisessa todellisuudessa. Ja otetaan sitten uutta vauhtia sieltä. Mutta kyllä mä näkisin, että suurin osa tulee hyppäämään sinne 5D:hen ennen mitään myöhemmin. Ja nyt nämä loppuvuoden tapahtumat, niin mä näkisin, että siinä tulee käymään niin, että semmoisilta, jotka edelleen menee näissä 3D-jutuissa pelkästään, niin heitä tullaan ravistelemaan hartiosta oikein kunnolla. Eli riisutaan se ego pois. Semmoiset, joilla se identiteetti on menestyksessä ja omaisuudessa ja vallassa, vallankäytössä, heiltä ehkä viedään nämä kaikki pois. Niin, ettei jää muuta kuin he itse ja ihmissuhteet. Eli riisutaan kaikki tittelit pois ja pelkästään itse. Ja sitten on aika tarkastella, että kuka minä olen, mikä elämässä on oikeasti tärkeää. Ja siitä se herääminen lähtee. Eli mä näkisin, että ne, joilla niin sanotusti on maalista menetettävään, se voi hyvin olla, että he tulevat sen menettämään. Elleivät he muuten herää. Joo, mutta tosissaan tässä on aikaa vielä herätä. Monta vuotta. Ei kannata olla huolissaan perheenjäsenistä eikä omaisista. Se voi tapahtua ihan. Voi näyttää, että siinä ei tapahdu mitään. Että on täysi jarru päällä. Kieltää kaiken. Ei halua nähdä muita todellisuuksia, vaan enää vaan siinä omassa todellisuuskuplassa. Mutta sitten se voi tapahtua hyvin äkkiä. Joku sopiva katalyytti, niin se herääminen voi tapahtua hyvin äkkiä. Ja sitten kannattaakin olla siinä sitten tukena, kun tämä tiedonhalu herää. Niin sitten voi varovasti taas kerran, ei pidä kaataa suoraan pullon suusta kurkkuun, vaan vähän niin kuin antaa vaan siemauksia lasista sen mukaan, miten se imu käy siellä vastaanottajan päässä. Mutta en pidättele sinua tämän enempää. Ja sen verran kuitenkin sanon, että nyt jos tuntuu, että tulee liikaa negatiivisia uutisia tuutista, niin paa tuutti kiinni. Mene kävelemään luontoon. Tee kivoja juttuja. Tee semmoisia asioita, mitkä tuottaa iloa ja inspiroi ja niin poispäin. Nimittäin nyt näitä asioita tuodaan pintaan, ja mä uskon, että niitä tuodaan myös valtamedioissa. Pikkuhiljaa ei voi enää vaan pelkästään sensuroida vaihtoehtomedioita ja hys-hys ja käyttää savuverhoja. Viedä huomiota johonkin toisarvoisiin juttuihin. Vaan nyt nämä pintautuu tää kaikki pahuus, mitä täällä on. Ja se on tarkoituksenmukaista. Se aiheuttaa sen heräämisen. Asiat viedään niin pitkälle, että umpiluisimmankin on syytä herätä siinä vaiheessa, että hei joku laata, mitä täällä oikein tapahtuu? Kuka vetelee naruista? Ja siinä vaiheessa ihmiset nousee joukolla omaan voimaansa. Mutta me ollaan hyvällä mallilla. Mä oon sanonut, että tämä positiivinen aikalinja on lukittu. Mutta on myös negatiivinen aikalinja ja monia aikalinjoja siinä välillä, minkä välillä porukka vielä jatsailee, että jaa, menisikö keskitietä vai mitähän tästä tekisi. Kannattaa pysytellä siellä
positiivisella aikalinjalla. Ei ole helppoa välttämättä, mutta suosittelen. Se on olemassa. Sinne on entistä helpompi hypätä. Siellä on entistä helpompi pysytellä. Ja tämä tulee menemään oikein hyvin ja oikein tarkoituksenmukaisesti. Vaikka mitä tapahtuu nyt syksyllä, niin pysyttele tarkkailijana. Pysyttele omassa voimassasi. Puhu ja ilmaise omaa totuuttasi. Nämä on mun ohjeet tähän syksyyn. Ei muuta kuin heippa.